Mestari Aidin. Mestari Aidin, mistä saa hyvää kanakebabia? Helsinki saa hyvä kanakebab saa Diftönerissä. Siellä on yksi Helsinkin paras kanakebabi. Ne leikataan suoraan siellä ja sitten heillä on oma resepti, mistä ne valmistavat sen. Ja sitten omistajat on vähän tarkka. Ne aina pakottaa työntekijää, että kun leikaa kanakebabia, sen pitäisi olla rapea. Ne ei anna työntekijät leikaa sen raakana. Silloin se ei maistu hyvältä. Mutta Diftönerissä on hyvä kanakebabi aina. Se on yksi mun suosittu paikka. All right, thank you. Raaka.